valmiina rundaa 151/613, 30.12.66, ensimmäinen osa, toinen otto, Studio 2, 20 sekuntia. Hannu, panepa lähetysvalo päälle. Tarkkana nyt siellä. 15. Valmiina. Pyörii. Ja suoraan Jyväskylästä Silveri esitti kappaleen It's You. Ja minä haluan esitellä teille bändin jäsenet. Kitaraa soittelee Veikko Veksa Nyberg. Rumpuja tuolla takana kolistelee Pekka Vando Suvanto. Sitten tässä vieressäni on laulusolisti Pertti Valtonen. Tuolla häkin sisällä tämä kaveri on Sakari Saka Jousenkylä ja tässä on yhtyen urukkeiden soittaja Aarno Palle Yliselä. Mistä ihmeestä sä oot saanut tommosen lempinimen kuin Palle? Oot sä jotain sukua tolle runoilija Pallelle? No en mä oikein mitään sukua. Se on semmonen juttu, että mä olin pienenä hirveän lihava semmonen oikein pyöreä naamonen poika ja mä sanottiin Palleroksi. Ja nykyään sitten mä oon vähän laihtunut, niin lyhennettiin se Palleksi. Niin ei tullut niin paksulta. Loppu niinku tippuu ton kilojen mukana pois. Joo. No niin, tätä yhtyettä on mainostettu Keski-Suomen parhaaksi ja sinnikkäät huhut liikkuu jopa, että se olisi Suomen paras yhtye. Mitäs mieltä on tää kitaristi? No en tiedä, se on hyvin vaikea sanoa paras, kun ei sano siihen mitään. No joka tapauksessa seuraava kappale on Beach Boys sävelmä There's No Other. There's a story I want you to know about my baby and how I love you so. There's no other
like my baby. Oh, oh,